Tämän harjoituksen aiheena on tehdä ystävänpäivän kortti. Aloitetaan uudella tämmöisellä kuvalla ja otetaan siihen laskin. Tähän laskimeen voidaan nyt valita yhtälöratkaisu. Ratkaistaan nyt tällainen yhtälö. Y miinus 3 juuri x toiseen. Otetaan 2 plus x. Otetaan 2 on yhtä kuin 1. Ja rakennetaan tämä nyt sitten y-suhteen. Jaha, siinä saatiin 2 tämmöistä yhtälöä. Tää on vähän sama kuin ympyrän yhtälö, että siinä on niin kuin ylä- ja alapuoli. Otetaan nyt tää pienempi arvo tässä. Tää alapuoli. Kopioidaan se. Tehdään vaikka uusi sivu tänne. Otetaan tällä kertaa kuva ja laitetaan se yhtälö tonne. Samalla tässä, kun tehdään tätä alapuolta tässä, niin voidaan muuttaa se epäyhtälöksi. Ja koska ollaan siinä alapuolella, niin katsotaan niitä arvoja, jotka on tämän yläpuolella. Noin. Tollanen yhtälö. Tässä voi myös sitten määritellä vaikka vähän paksumpaa viivaa. Ja määritellä tämän viivan väri punaiseksi. Ja myös täyttöväri punaiseksi. Otetaan pinkki. Ja palataan sitten taas tähän. Otetaan tämä ylempi viiva. Kopioidaan se. Mennään tänne kuvaajapuolelle. Mennään tänne kuvaajan syöttöalueelle. Ja liitetään sinne pääkaava. Näin. Ja katsotaan nyt tätä väriä. Viivan väri on punainen. Ja määritellään vielä vähän paksumpi. Noin. Ja määritellään vielä tämän täyttöväri. No niin, tää alkaa jo näyttää vähän paremmalta. Aha, nyt huomaan miksi tässä ei nyt saa täyttöväriä, kun tää ei ollut epäyhtälö, mutta se voidaan korjata muuttamalla pienempi tai yhtä suuri kuin merkiksi. No niin. Siinä toi muuttuu takaisin toi väri oletusväriksi eli siniseksi, mutta käydään nyt sitten muokkaamassa tätä. Ehkä toi täyttövärikin voisi olla sitten punainen tällä kertaa. No niin. Nyt näyttää jo paremmalta. Saadaanko me vielä tää ikkuna zoomattua sopivasti? Noin. Siirretään tämä kuva vähän sivuun. Piilotetaan nyt noin
Ei tota funkkiota pitänyt piilottaa, vaan piilotetaan noin nämä akselit. Noin. Sitten voidaan lisätä tähän teksti. Hyvää ystävänpäivää. Noin, ja portti alkaa olla valmis. Tää voidaan sitten vaikka tallettaa. Noin. Joo, se siitä tällä kertaa. Harjoitellaan lisää graafisella laskimella myöhemmin. Kiitos.